Oppitunti 1. Unelmaloma. Vedet, jotka kuulostavat unelmalomalta. Oletko tutustunut paikallisiin nähtävyyksiin tai aktiviteetteihin? Kyllä, tein. Kävin upeilla rannoilla ja snorklain kristallinkirkkaissa vesissä. Se kuulostaa uskomattomalta. Uinti värikkäiden kalojen keskellä on täytynyt olla kohokohta. Se todella oli. Vedenalaiset maisemat olivat henkeä salpaavat ja unohtumattomat. Voin vain kuvitella. Mitä muuta sait kokea? Nautin myös paikallisista markkinoista, joissa maistelin herkullista ruokaa ja ostin matkamuistoja. Se on upeaa. On aina mukavaa uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Täsmälleen. Nämä kokemukset tekevät matkasta vielä ikimuistoisemman. En malta odottaa, että saan kuulla lisää seikkailuistasi tällä unelmalomalla. Oppitunti 2. Lounasvaihtoehdot. Ehkä voileipä tai salaatti olisi kiva lounaaksi. Kalistun kohti voileipää, ne ovat niin monipuolisia ja tyydyttäviä. Olen samaa mieltä. Voit täyttää ne niin monilla herkullisilla ainesosilla. Täsmälleen. Tykkään kokeilla erilaisia yhdistelmiä pitääkseni asiat mielenkiintoisina. Millaisen voileivän aiot tehdä? Ajattelen klassista kalkkunaa ja avokadoa, se on aina hitti. Se kuulostaa herkulliselta. Voisin syödä kasvisvoileivän hummuksella. Hieno valinta. Se on terveellistä ja täynnä makua. Valmistamme lounaamme yhdessä, tulee olemaan hauskaa kokkailla ryhmässä. Oppitunti 3. Historialliset innovaatiot. Tiesitkö, että Detroit Edison Company työskenteli vapaa-ajallaan hevosvaunujen parissa ensimmäisenä autona? Se on kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka innovaatiot ovat kehittyneet ajan myötä. Kyllä. Hevosvaunujen käsite oli mullistava jo aikoinaan. Täysin. Se muutti ihmisten tapaa matkustaa ja kuljettaa tavaroita. On uskomatonta ajatella, kuinka pitkälle olemme tulleet sen jälkeen. Kyllä. Tekniikan kehitys on muuttanut elämäämme dramaattisesti. Rakastan oppia historiallisista innovaatioista ja niiden vaikutuksista yhteiskuntaan. Minä myös. On tärkeää tunnistaa visionäärit, jotka tasoittivat tietä nykymaailmallemme. Jatketaan yhdessä lisää keksintöjen ja niiden historian tutkimista. Oppitunti 4. Syntymäpäiväkoristeet. Hei! Kerroinko, että ystäväni Jane täytti äskettäin 10 vuotta? Ei, et tehnyt. Kuinka hän juhli? Hänen talonsa oli kaikkialla koristeltu ilmapalloilla ja serpentiinillä. Se kuulostaa juhlavalta. Rakastan hyvää syntymäpäiväjuhlan tunnelmaa. Se todella oli. Siellä oli pelejä, musiikkia ja paljon naurua. Se on mahtavaa. Oliko hänellä teemaa juhliin? Kyllä, se oli prinsessateema, joten kaikki oli kimaltelevaa ja värikästä. Kuinka hauskaa. Voin vain kuvitella, kuinka innoissaan hänen täytyi olla. Hän oli innoissaan. Parasta oli linnan muotoinen kakku. Oppitunti 5. Käsityökaupan seikkailu. Lähistöllä on kauppa, jossa on monia askartelutarvikkeita. Oi, kuulostaa täydelliseltä.
Olen halunnut aloittaa uuden projektin. Katson sitten askarteluliikkeen. Heillä on usein ainutlaatuisia esineitä. Hieno idea. Käsityökaupat voivat olla inspiraation aarreaitta. Kyllä. Tykkään selata saatavilla olevia erilaisia materiaaleja ja työkaluja. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka yksi pieni esine saa aikaan kokonaisen idean. Täsmälleen. Katsotaan mitä löydämme, mikä inspiroi luovuuttamme. En malta odottaa. Tulee olemaan hauskaa tutkia yhdessä. Ehdottomasti. Suunnitellaan päivä vierailulle ja katsotaan kaikki mahdollisuudet. Oppitunti 6. Ostokset. Ostoksilla tehdessäsi muista ottaa uudelleen käytettävät laukut mukaan. Se on hieno muistutus. On tärkeää vähentää muovijätettä. Kyllä. Lisäksi monet kaupat tarjoavat alennuksia uudelleen käytettävien pussien käytöstä. Täsmälleen. Se on win-win tilanne sekä ympäristölle että lompakollemme. Pidän autossani aina pari uudelleen käytettävää pussia mukavuuden vuoksi. Se on fiksua. Minunkin pitäisi alkaa tehdä sitä. Se tekee ostoksista paljon helpompaa ja kestävämpää. Olen samaa mieltä. Tehdään siitä tapana käyttää niitä aina. Varmasti. Yhdessä voimme auttaa saamaan aikaan myönteisiä vaikutuksia. Oppitunti 7. Maksuehdot. Se vaikuttaa järkevältä. Entä sopimuksemme maksuehdot? Ehdotamme kuukausittaista maksuaikataulua, jotta se pysyy hallittavissa. Se kuulostaa reilulta. Kuukausimaksut voivat auttaa budjetointia. Täsmälleen. Se varmistaa, että molemmat osapuolet voivat täyttää velvoitteensa mukavasti. Arvostan tämän järjestelyn selkeyttä, se auttaa välttämään sekaannuksia myöhemmin. Kyllä. Selkeä viestintä on avain onnistuneeseen kumppanuuteen. Varmistetaan, että kaikki yksityiskohdat on kerrottu sopimuksessa. Täysin. On tärkeää, että kaikki on dokumentoitu kunnolla. Minä laadin ehdot ja lähetän ne tarkistettavaksi. Oppitunti 8. Päivittäistavarakaupan asetukset. Pidätkö ostoksilla luomu- vai tavallisista tuotteista? Ostan yleensä tavallisia, mutta olen valmis kokeilemaan luomuvaihtoehtoja. Se on hyvä lähestymistapa. Luomu voi olla terveellisempää joissain tapauksissa. Kyllä. Olen kuullut, että luomuhedelmissä ja vihanneksissa on usein vähemmän torjunta-aineita. Täsmälleen. Sitä kannattaa harkita, varsinkin usein syömissämme tuotteissa. Olen samaa mieltä. Tehdään vähän tutkimusta luomutuotteiden hyödyistä. Hieno idea. On aina hyvä tehdä tietoisia valintoja. Kyllä. Haluan varmistaa, että tarjoan parasta terveydelleni. Suunnitellaan pian ruokakauppareissu tarkistaaksemme molemmat vaihtoehdot. Oppitunti 9. Projektien järjestäminen. Kyllä, minulla on. Aloitin lajittelemalla asioita eri luokkiin. Se kuulostaa fiksulta tapaa aloittaa organisointi. Se todella auttaa näkemään kaiken selkeästi. Täsmälleen. Kun olet luokitellut, on helpompi päättää, mitä säilyttää tai hylätä. Kyllä. Merkitsin myös laatikot,
jotta se olisi entistä yksinkertaisempaa. Se on hieno idea. Tarrat voivat säästää niin paljon aikaa etsiessäsi asioita. Varmasti. Tunnen oloni tuottavammaksi, kun kaikki on järjestetty. Olen täysin samaa mieltä. Siisti tila voi johtaa siistiin mieleen. Tehdään joskus samanlainen järjestelytilaisuus yhdessä. Oppitunti 10. Gadgetien ostaminen. Pidätkö gadgetien ostamisesta? Kyllä, tykkään tutustua uuteen elektroniikkaan kaupassa. Se on hienoa. Aina tulee niin monia innovatiivisia tuotteita. Täsmälleen. On jännittävää nähdä, mitä uusi tekniikka voi tehdä. Nautin arvostelujen lukemisesta nähdäkseni, mitä kannattaa ostaa. Minä myös. Arvostelut auttavat minua tekemään tietoisia päätöksiä. Mikä on uusin vempain, jota olet katsellut? Tarkastelen kodin älylaitteita, ne näyttävät todella käteviltä. Nää on siistejä. Ne voivat tehdä jokapäiväisistä tehtävistä paljon helpompaa. Oppitunti 11. Joogan edut. Jooga on ehdottomasti hyödyllinen sekä mielelle että keholle. Oletko koskaan kokeillut sitä? Kyllä, harjoittelen joogaa muutaman kerran viikossa pysyäkseni keskittyneenä. Se on mahtavaa. Olen halunnut aloittaa rutiinin itse. Se on loistava tapa lievittää stressiä ja parantaa joustavuutta. Olen kuullut, että se auttaa myös mindfulnessissa ja keskittymisessä. Täysin. Se opettaa sinua olemaan läsnä hetkessä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan. Mitä tyyliä harjoitat? Harrastan yleensä hatha-joogaa, koska se sopii täydellisesti aloittelijoille. Oppitunti 12. Vilkas tunnelma. Olen samaa mieltä, musiikki todella teki tunnelmasta eloisan. Muuten, oletko tavannut isäntämme aiemmin? Ei, en ole. Mutta olen kuullut heistä hienoja asioita. He ovat todella ystävällisiä ja osaavat järjestää upeat juhlat. Se on hyvä kuulla. Se tekee tapaamisesta aina hauskempaa. Kyllä. Odotan innolla heidän tapaamistaan ja tunnelman kokemista. En malta odottaa, mitä muita yllätyksiä he ovat suunnitelleet illaksi. Minä myös. On jännittävää tavata uusia ihmisiä ja tehdä muistoja. Nautitaan yöstä ja nautitaan kaikesta hauskasta. Oppitunti 13. Hotellihaku. Ei vielä. Olen etsinyt netistä, mutta en näytä löytävän täydellistä hotellia. Se voi olla turhauttavaa. Mitä etsit hotellista? Haluan jotain mukavaa, hyvillä mukavuuksilla ja kätevällä paikalla. Nämä ovat ehdottomasti tärkeitä tekijöitä, jotka on otettava huomioon varauksen yhteydessä. Kyllä. Pidän myös parempana paikkoja, joissa on positiivisia arvosteluja aiemmilta vierailta. Se on fiksua. Arvostelut voivat antaa käsityksen hotellin laadusta. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että minulla on miellyttävä oleskelu matkani aikana. Jatketaan etsimistä yhdessä, ehkä löydämme paljon. Tuo kuulostaa suunnitelmalta. Arvostan apuasi tässä haussa. Oppitunti 14. Vaellusturvallisuus.
Ehdottomasti turvallisuus ennen kaikkea. Kerrotaan myös jollekin vaellussuunnitelmistamme ennen lähtöä. Se on fiksu idea. On aina hyvä, että joku tietää, mihin olemme menossa. Kyllä. Se varmistaa, että joku voi tarkistaa meidät, jos meillä menee odotettua kauemmin. Täsmälleen. Lisäksi meidän pitäisi ilmoittaa heille arvioitu palautusaika. Olen samaa mieltä. Näin heillä on parempi käsitys siitä, milloin meidän on huolehdittava, jos olemme myöhässä. On parempi varoa kuin katua, varsinkin kun tutkit luontoa. Ehdottomasti. Mukana on myös kartta ja riittävästi vettä. Hyvää pohdintaa. Nesteytys on tärkeää vaelluksen aikana. Kyllä. Olen innoissani seikkailustamme, ja valmistautuminen tekee siitä vielä paremman. Oppitunti 15. Internetongelmat. Toivon, että he voivat korjata tämän ongelman nopeasti. Tarvitsen internettiä töihin. Se kuulostaa turhauttavalta. Luotettava internet on välttämätön, varsinkin kun työskentelet kotoa käsin. Täsmälleen. Minulla on paljon määräaikoja tulossa, eikä minulla ole varaa viivästyksiin. Oletko ollut yhteydessä asiakaspalveluun selvittääksesi, mikä ongelma on? Kyllä, mutta he sanoivat, että saattaa kestää jonkin aikaa. Se on valitettavaa. Toivottavasti ne nopeuttavat asioita. Toivon todella niin. Minulla on tärkeä esitys, johon valmistaudun. Ymmärrän. Pidetään peukkuja, että asia saadaan pian kuntoon. Kiitos tuestanne. Arvostan sitä. Oppitunti 16. Uusien asioiden kokeileminen. Kokeilitko mainitsemaani uutta reseptiä? En ole, mutta yritän. Onko sinulla muita vinkkejä? Kyllä. Varmista, että mittaat ainesosat tarkasti parhaan tuloksen saavuttamiseksi. Se on hyvä pointti. Yleensä vain arvioin, mutta tällä kertaa seuraan mittoja. Älä myöskään kiirehdi ruoanlaittoprosessia, anna makujen kehittyä täysin. Selvä. Otan aikani ja nautin ruoanlaittokokemuksesta. Se on henki. Ruoanlaiton tulee olla hauskaa ja rentouttavaa. Olen samaa mieltä. Odotan innolla, miten se käy. En malta odottaa kuulevani tuloksistasi. Suunnitellaan maistelua myöhemmin. Oppitunti 17. Kohtuullinen korvaus. Siitä on haittaa. Hyvä idea. Se on vain reilua kokemamme vaivan vuoksi. Täysin. Kun asiat eivät mene suunnitelmien mukaan, on tärkeää puuttua siihen. Kyllä, meidän pitäisi ottaa yhteyttä ja keskustella mahdollisista korvauksista haitoista. Olen samaa mieltä. Viestintä on avainasemassa sen varmistamiseksi, että huolenaiheemme kuullaan. Täsmälleen. Meitä kohdellaan oikeudenmukaisesti asiakkaina. Kyllä, ja se luo hyvän ennakkotapauksen tuleville vuorovaikutuksille. Laaditaan kohtelias viesti, jossa selitetään kokemuksemme ja odotuksemme. Hieno idea. On tärkeää tehdä selväksi, mitä pyydämme. Minä otan sen kirjoittamisen johdon, ja voit tarkistaa sen ennen kuin lähetämme sen. Oppitunti 18. Historiallinen kiehtovuus.
Siitä lähtien, kun Christopher Columbus tapasi ensimmäisen kerran Amerikan intiaanit vuonna 1492, monet eurooppalaiset olivat kiehtoneet heidän kulttuurinsa. Kyllä. Tämä kohtaaminen avasi oven tutkimiseen ja kolonisaatioon. On mielenkiintoista, kuinka tuo historian hetki muokkasi molempien mantereiden tulevaisuutta. Täysin. Se johti monimutkaiseen tavaroiden, ajatusten vaihtoon ja valitettavasti konflikteihin. Kyllä, ja kiehtovuus usein varjosti alkuperäiskansojen kohtaamat haasteet. Olen samaa mieltä. On tärkeää tunnustaa tarinan molemmat puolet. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneistä virheistä. Täsmälleen. Meidän tulee aina pyrkiä tasapainoiseen näkökulmaan. Jatketaan historiallisten tapahtumien ja niiden vaikutusten tutkimista tämän päivän maailmaamme. Oppitunti 19. Päivittäiset haasteet. Hei, se on ollut minulle vähän haastavaa viime aikoina, mutta yritän parhaani. Ymmärrän. Entä sinä? Miten olet jaksanut? Olen keskittynyt pysymään positiivisena ja löytämään ratkaisuja haasteisiini. Se on hieno asenne. On tärkeää jatkaa eteenpäin, vaikka asiat olisivat vaikeita. Kyllä. Opin ottamaan asioita askel kerrallaan. Se on viisasta. Joskus pienet askeleet johtavat merkittäviin muutoksiin. Täsmälleen. Arvostan rohkaisuasi, se auttaa minua pysymään motivoituneena. Milloin tahansa. Olen aina täällä tukemassa sinua matkallasi. Kiitos. Jatkakaamme toistemme kohottamista haasteidemme läpi. Oppitunti 20. Maalaustyylit. Se on hienoa. Millaisia maalauksia yleensä luot? Pidän eniten maisemien ja abstraktien kuvioiden kanssa työskentelystä. Kuulostaa kiehtovalta. Maisemien täytyy olla niin tyydyttäviä maalattavaksi. Kyllä. Luonnon kauneuden vangitseminen on yksi suosikkitehtävistäni. Ja abstrakti taide mahdollistaa niin paljon luovuutta ja ilmaisua. Täsmälleen. Sen avulla voin kokeilla värejä ja muotoja vapaasti. Haluaisin joskus nähdä joitakin taideteoksiasi. Jaan mielelläni. Etsin aina palautetta ja inspiraatiota. Suunnitellaan pieni taidenäyttely, jossa voit esitellä teoksiasi. Oppitunti 20. Matkan suunnittelu. Huomenta Anna, suunnittelen matkaa pian. Hei John. Onko ehdotuksia minne mennä? Varma. Millaista matkaa etsit? Haluan sekoituksen seikkailua ja rentoutumista. Entä siinä tapauksessa rantakohde, jossa on vaellusreittejä lähellä? Se kuulostaa täydelliseltä. Onko sinulla mielessä jokin tietty sijainti? Olen kuullut hienoja asioita Costa Ricasta. Se on loistava valinta. Se tarjoaa sekä kauniita rantoja että reheviä sademetsiä. Alan tutkia majoitusta ja toimintaa. Oppitunti 22. Maalaustarvikkeet. Saatat tarvita stensiilejä, sieniä ja maalarinteippiä tarkkoja malleja varten. Se on hyvä tietää.
Tykkään käyttää stensiilejä maalausteni reunojen puhdistamiseen. Ne todella auttavat luomaan teräviä linjoja ja lisäävät ammattimaisuutta. Täsmälleen. Ja sienillä voi luoda niin kauniita tekstuureja. Kyllä. Ne voivat lisätä taideteokseen syvyyttä ja ulottuvuutta. Varmistan, että kerään kaikki nämä tarvikkeet ennen kuin aloitan seuraavan projektini. Hienoa. Valmistautuminen tekee prosessista sujuvamman ja nautinnollisemman. Olen samaa mieltä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan näitä työkaluja seuraavassa maalauksessani. Suunnitellaan askartelupäivä, jossa luodaan yhdessä. Oppitunti 23. Yhteisön sitoutuminen. Ohjelmat, sosiaaliset toimet, varainhankintatapahtumat ja niin edelleen. Monet suuret kirkot vaikuttavat merkittävästi yhteisöihinsä. Kyllä, he tarjoavat usein resursseja ja tukea sitä tarvitseville. On innostavaa nähdä, kuinka he ovat tekemisissä ihmisten kanssa ja vaikuttavat. Täysin. Yhteisön osallistuminen on ratkaisevan tärkeää yhteyksien luomisessa. Ihailen organisaatioita, jotka asettavat etusijalle tavoittamisen ja palvelun. Minä myös. Se osoittaa sitoutumista auttamaan muita ja kohottamaan yhteisöä. Tutkitaan yhdessä tapoja edistää paikallisia aloitteita. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Haluaisin olla mukana merkityksellisissä projekteissa. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti ja innostaa muita tekemään samoin. Oppitunti 24. Syntymäpäiväjuhla. Ystäväni Jane täytti viime viikonloppuna 10 vuotta, ja se oli niin hauska tapahtuma. Se kuulostaa jännittävältä. Miten hän juhli erityistä päivää? Hänen talonsa oli koristeltu värikkäillä ilmapalloilla ja serpenereillä kaikkialla. Rakastan hyvää juhlakoristetta. Se luo todella tunnelmaa juhlaan. Kyllä, ja kaikille lapsille oli tarjolla pelejä ja toimintaa. Se teki siitä varmasti elävän tunnelman. Oliko hänellä teema juhliillaan? Kyllä, se oli prinsessateema, ja kaikki näytti taianomaiselta. Kuinka ihanaa! Oliko heillä iso kakku teemaan sopivaksi? Täysin. Kakku oli linnan muotoinen ja maistui hämmästyttävältä. Oppitunti 25. Käsityökaupan tutkiminen. Lähistöllä on kauppa, jossa on monia askartelu- ja tarvikkeita. Oi, kuulostaa täydelliseltä. Olen halunnut aloittaa uuden DIY-projektin. Katson sitten askarteluliikkeen. Heillä on usein ainutlaatuisia esineitä, jotka inspiroivat luovuuteen. Hieno idea. Käsityökaupat ovat kuin aarrearkkuja luoville mielille. Täsmälleen. Rakastan selata eri materiaaleja ja nähdä, mikä pistää silmään. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka yksi pieni esine voi synnyttää kokonaan uuden idean. Katsotaan, mitä löydämme, mikä auttaa meitä tulevissa projekteissamme. En malta odottaa. Tulee olemaan hauskaa tutkia yhdessä. Ehdottomasti. Tehdään siitä päivä ja katsotaan, mitä luovia ideoita voimme saada aikaan. Oppitunti 26. Raportin valmistelu. Yksityiskohtaisilla raporteilla voimme varmasti sisällyttää sen lopulliseen esitykseen. Kyllä, perusteellisen dokumentoinnin saaminen vahvistaa tapaustamme merkittävästi.
Olen samaa mieltä. On tärkeää tarjota selkeitä todisteita väitteidemme tueksi. Täsmälleen. Mitä enemmän tietoa meillä on, sitä vakuuttavampi argumenttimme on. Oikein. Lisäksi se osoittaa, että olemme tehneet tutkimuksemme ja olemme hyvin valmistautuneita. Se on tärkeää, varsinkin kun esitellään suurelle yleisölle. Kyllä, se luo ammattimaisen sävyn ja lisää uskottavuutta. Ja se auttaa vastaamaan kaikkiin keskustelun aikana herääviin kysymyksiin. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi aloittaa tarvittavien tietojen kerääminen pian. Oppitunti 27. Ympäristöystävällinen hauska. Kuulin tapahtumasta, jossa ihmiset voivat kerätä roskia eri puolilta kaupunkia. Kuulostaa ympäristöystävälliseltä aloitteelta. Se kuulostaa jännittävältä. Se on loistava tapa osallistua yhteisöön ja samalla auttaa ympäristöä. Täsmälleen. Lisäksi se antaa jokaiselle mahdollisuuden tutustua kaupungin eri osiin. Kyllä. On aina mukavaa löytää uusia paikkoja samalla kun tekee jotain hyvää. Ja se edistää ryhmätyötä, kun kaikki kokoontuvat yhteisen asian puolesta. Täysin. Se voi myös olla loistava tapa tavata uusia ihmisiä, joilla on samanlaiset kiinnostuksen kohteet. Varmasti. Uskon, että tällaiset tapahtumat voivat todella edistää yhteisöllisyyttä. Ehdottomasti. Siitä hyötyvät sekä osallistujat että ympäristö. Haluaisin osallistua tällaiseen tapahtumaan. Oppitunti 28. Verkostoitumismahdollisuudet. On tärkeää olla yhteydessä alamme ammattilaisiin. Oletko viime aikoina osallistunut verkostoitumiseen? Kyllä, itse asiassa kävin yhdessä viime viikolla. Se oli loistava tilaisuus tavata uusia ihmisiä. Se kuulostaa fantastiselta. Millaisia ammattilaisia tapasit? Paikalla oli ihmisiä eri toimialoilta jakamassa näkemyksiä ja kokemuksia. Se on niin arvokasta. Verkostoituminen voi todella avata uusia mahdollisuuksia. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka yksi keskustelu voi johtaa uusiin mahdollisuuksiin. Varmasti. Mielestäni meidän pitäisi osallistua enemmän tapahtumiin yhdessä. Kyllä, tehdään siitä tavoite. Yhteyksien rakentaminen on erittäin tärkeää uramme kannalta. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa oppia muilta alan toimijoilta. Oppitunti 29. Lontoon maamerkit. Tiesitkö, että monet Lontoon kuuluisimmista rakennuksista sijaitsevat pienellä keskusalueella? Kyllä, on uskomatonta, kuinka paljon historiaa ja arkkitehtuuria on pakattu tähän osaan kaupunkia. Täsmälleen. Voit vierailla maamerkeillä, kuten Lontoon Towerissa ja Buckinghamin palatsissa, jotka ovat kaikki kävelyetäisyydellä. Ja museot ovat aivan nurkan takana. Se on kulttuurinen aarreaitta. Täysin. Jokaisella rakennuksella on oma tarinansa kerrottavana, mikä tekee tutkimisesta niin kiehtovaa. Kyllä. Rakastan sitä, kuinka jokainen vierailu voi tuntua erilaiselta riippuen siitä, mitä löydät. Ja on mukavaa tietää, että kaupungissa on aina jotain uutta opittavaa. Varmasti. Lontoo on niin eloisa kaupunki, jossa on niin paljon tarjottavaa. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan seuraavaa vierailuamme ja tutustumaan muihin upeisiin kohteisiin. Oppitunti 30. Resurssien jakaminen. Jos tarvitset omenoita,
Voin lainata. Minulla on enemmän kuin pystyn syömään juuri nyt. Todella. Se on niin anteliasta sinulta. Ajattelin vain tehdä piirakan. Täydellinen. Tuoreet omenat sopivat hyvin leivontaan. Millaisen piirakan aiot tehdä? Ajattelen klassista omenapiirakkaa kanelilla ja hilseilevällä kuorella. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan hyvää kotitekoista piirakkaa. Minä myös. Se on niin lohdullinen jälkiruoka, varsinkin kun se on lämmin uunista. Täysin. Ja ruoan jakaminen tuo ihmiset aina yhteen. Kyllä. Voin tuoda piirakan, kun se on valmis. Haluaisin sen. Se on mukava tapa nauttia työsi hedelmistä. Oppitunti 31. Täydellisen paikan löytäminen. Huomenta Anna, oletko miettinyt seuraavaa projektipaikkaamme? Hei John, ehdottomasti. Se vie jonkin aikaa, mutta löydämme lopulta täydellisen paikan. Hienoa. Mitä kriteerejä harkitset sijainnille? Saavutettavuus ja paikalliset resurssit ovat meille avaintekijöitä. Tuossa on järkeä. Meidän on myös otettava huomioon yhteiskunnalliset vaikutukset. Oikein. Yhteistyö paikallisten sidosryhmien kanssa on välttämätöntä. Onko sinulla mielessäsi erityisiä alueita? Kyllä, katson paria naapurustoa, jotka osoittavat lupaavuutta. Tarkastellaan näitä vaihtoehtoja yhdessä ennen päätöksen tekemistä. Oppitunti 32. Valokuvauksen harrastajat. Hei Anna, olen ajatellut liittyä valokuvausryhmään. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Mikä on motivaatiosi liittyä? Haluan jakaa vinkkejä ja oppia muilta harrastajilta. Se on loistava tapa parantaa taitojasi. Oletko käynyt kursseilla? En vielä, mutta harkitsen myös verkkokursseja. Verkko-oppiminen voi olla erittäin joustavaa. Millainen valokuvaus kiinnostaa sinua? Minua kiinnostaa maisemakuvaus, etenkin auringonnousun aikana. Kaunis. Luonnonvalon vangitseminen voi luoda upeita kuvia. Olen samaa mieltä. Haluaisin kuulla myös sinun valokuvauskokemuksistasi. Oppitunti 33. Ruokahalut. Yritän päättää lounaaksi mehukkaan hampurilainen vai ehkä terveellisen salaatin välillä. Se on vaikea valinta. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat herkullisilta omalla tavallaan. Tiedän. Joskus mikään ei voita hyvää hampurilaista, varsinkin kun se on täynnä täytteitä. Totta. Mutta sitten taas, salaatti voi olla niin virkistävää ja syytöntä. Täsmälleen. Riippuu varmaan siitä, millä tuulella olen tänään. Oikein. Kaipaatko jotain runsasta tai jotain kevyttä? Taidan kallistua hampurilainen puolelle, mutta salaatti huutaa jatkuvasti nimeäni. Miksi ei olisi molempia? Voit saada pienen hampurilainen ja lisukkeen salaatin. Se on loistava idea. Tällä tavalla voin nauttia molempien maailmojen parhaista puolista.